Moi kaikille, täällä on Crystal Pet Shops ja Collievan 19. Moro. Joo, se nyt teen tietokoneella Collien tekemässä jotain juttua, niin mä puhun tällä Collien tyypillä. Joo. Eli me tehtiin tämmönen yhteinen kaava käyttäjä. Elikkäs tän nimi on Crystal Collie. Niin täällä on meidän yhteisiä tekemiä videoita. Jotkut on vähän segoo ja jotkut on kivoja. Ja täällä on myös sarjoja ja kaikkea sellaista kivaa. Eli täältä voi myös käydä katsoa ihan samalla lailla kuin Crystal Pet Shopin kanavalta ja Collievan 19 kanavalta. Joo. Sulla on ääni. Joo, sanoin. Ja ehkä tulee Collievanin jotain piirustusvideoita tänne, jos mä en pysty lataamaan niitä mun omalle. Niin. Niin sitten tulee tänne. Joten kannattaa tilata tämä kanava heti paikalla. Ketkä on vielä tilannut Crystal Pet Shopsin kanavaa, niin voit tilata myös sen. Tai Collievanin. Ja muistakaa, minä ja Collievan ollaan tekemässä sitä ystävän unelma, niin eikö me voitaisi vaikka pistää se sitten tänne se sarja? Niin juuri. Niin. Mutta se trailer on vaan ton Collien sivulla, mutta se ei haittaa, jos tänne tulee jaksot. Ja tuolla desessä on meidän käyttäjien nimet vielä. Ja niin, sillä. Eli kannattaa tilata tää kanava. Niin. Eli me ollaan ihan samat tyypit. En mä nyt halua näyttää itteni, mutta toi Collie voi näyttää, jos haluat. Terve. Niin, eli kyllä te nyt varmaan uskotte, mutta mä en oo näyttänyt mua missään, niin mun ei ole mitään järkeä näyttää itteni. Eipä pappani. Ja minä saan ehkä Popular-mäyriksen. Niin, mäkin jos äiti ostaa sen. Ja arvatkaa mitä? Minä saan niin. Odottakaa nyt heti, kun minä etsin sitä. No, Lekmeristä semmoista. Minä sain tämän. Sitten minä saan, ja se nyt löytyy täältä mistään. Odottakaa hetki. Vihdytä katsoja. No he. Missä se on? Se oli äsken mun kädessä. Ei. Ja mä sain vaihtoon tämän. Ihan Minulta. Koska mä saan. Mulla on jo yksi määrä. Mut mitä se siitä? Tää on niin sepä. Tietty on. Mutta missä se on? Mä en tiedä. Otaks mä sen muuten tänne? Tästä sit saattaa tulla vähän pitkä, mutta kyllä se varmaan nyt jotenkin kiinnostaa. Tässä! Minä saan tällaisen. Ja sit semmosen vihreä vai oliko se sininen vai? Vihreä lintu. Hei muuten, viihdytät katsoja, mä pistän sen täältä netistä. Yeah. Hei, nyt. Oho, miksi mä nyt niin? Kertokaa, jos joku haluaa arttia ihan mistä vaan, koska Collievan sai toimimaan sen piirustusohjelma jutun. No niin, Siis sen alusta jutun. Eli me nyt näytetään se. Älä kukaan mua. Herran jestas. Eli se saa tuon. Niin. Ja näpö niin säpö. Kattokaa nyt, -61% alen. Eka se oli 22,90, nyt se on vaan 8,90. Eli kannattaa ostaa Lekmeristä. Kyllä. Kaupan lisäksi saatte tän, et todellakaan. Vaan niin sepä katkaa, Collievanin. Mitä? Osa. Niin mitä siitä? No, en tiedä. Okei, tästä loppuu koko akku, joten heippa, tilatkaa tää kanava.